Miss mä olen, Matti? Mä olen jossain ihan päin helvetissä. Vittu, meidän piti käydä tonne ylös. Vittu, kun tää ei näytä oikeesti kunnolla. Nyt tää sanankin näytät ihan perssereijät sitten. No. Kyllä tässä näkyy. Vähäsen. Auto ei näy. Kun me palataan, niin siinä ei oo enää ole. Siinä ei oo enää puhelinta. Onko se puhelin siellä? Se on ihan sieltä esiin. No voi vittu. Ei vittu, mä miten käy tonne ihan ylös. Tänään tätä sinne vitun oikeesti lyhyeltä. Onks tää autotie? No vittu on. No niin. Mä sanoin sulle vittu tulla auto. Jätkä, aha, tästäkin olisi voinut mennä autoon. No niin. Nyt alkaa ylämäki. Tää on vittu raskasta. Mä oon aina kuoleman partaalla muuten. Matin auto ei näy, sitä varastettu. Onks se itis? Siinä on se torni aina. Ai itiks se torni? Niin tuo. Ai vittu oikeesti tuntuu raskaalta. Hei muuten, tää on meidän paikka. Tiedätkö miksi? Tässä kaikku. Kaikku. Ole! Ole hiljaa vittu viimeinen. Mistä? Hei, oikeesti, mä en kestä tätä. Hei, tää on vittu. Oi vittu, raiskauksen ja bongitamisen paikka. Hole. Oho. Oikeesti. Mä en ikinä tuu tähän näin. Hei. Mä olen nyt jossain. Mikä tää paikka, mihin mä katon, Matti? En mä tiedä, jotain myllytään. Toi on Myllypuron vesitorni. Toi on Itäkeskus. Toi tuo 2 ihmistä, jotka käy tänne päin. Pakolaisia. Tuossa on 1 nainen ulkoiluttamassa itsensä.